milloin nukutaan tänä vuonna? Joo. Eli tulepa tänne. Joo. Joo. We're in. Humor. On juhannus! Me ollaan taas mun kaverin mummolassa, kuten viime vuonna. Tosiaan tällä kertaa me ei nukuta teltas, tänkaan me nukutaan aitas. Ja se on jees. Dokaa! Hei, hei! Mulla on nyt ongelma, mä oon hukannut mun action-kameran. Mä ekaa kertaa ikinä mitenkään osallistuin Sims 4 lisäosien ostoon. Mun sisko on ostanut kaikki, mutta vuodenajat tuli tänään. Mun oli pakko saada se heti. Mene siihen Anun viereen. Tuli ohi menneen varoittua New Yorkin matkaan majoitus. Vihdoin ja viimein. Meidän New Yorkin majoituspaikassa on 4 kissaa. No! Suurin syy ottaa se majoitus. Mene siis astuu ohi. Kyllä. Hey ladies, hello. Kohti saunaa jälleen, tällä kertaa ehkä selvinpäin. Mites Maiju, onko juhannusfiilis? On. Täällä on vähän vilpoista, mutta ehkä se siitä. Tai jos on nyt vilpoista, niin en ylläty. Tää on huono. Yritetään tosiaan käydä myös uimassa. Saan nähdä mitä tulee. Sauna. Jep. Ei me muuta tulla. No ei kyllä. Ai ehkä sen taas, voisiko se vesi olla? Lännen ja luoteen välistä tuulta 15 metriä sekunti. Pohjoisen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunti. Vesi. Ai on. No on. Hyhyy. Mä näytän tosi fiksulle, kun mulla on tällainen koivumaski naamalla. Ah, nyt se tippuu.